Okei, nyt. Moi! Me tehdään tämmönen Sinä sanot, minä teen haasteen. Eli aloitetaan. Juo vettä alaspäin. Ketä sen tekis? Prisilla sä. Okei. Meitä on siis 2 Prisillaa. Nää henkilöt. Moi! Nää Prisilla. Sitten toikin on Prisilla. Me ollaan kaikki serkuksia. Ja mun nimi on Angelika. Ja toi... Me ollaan siis Tämä Prisilla. Prisilla tekee ton vedenjuonti pää alaspäin. Ja sitten seuraavaksi me ollaan päätetty, että mä juon... No me kertaan sit myöhemmin. No nyt tekstitetään lasiksi. Ja. Anseli Kaivosen. Ei. Mun jalat kyllä tulee näkyviin. Eiku siis Mun pitäis sitä silleen alas. Ei kun sun pitäis silleen. Tuu tohon Anse istumaan. Sit vaan pidät sitä tälleen niin päin. Okay. Siis silleen, et sä näet itekin musta. Mä oon tässä. Niin mä voisin mennä. Okay, eli toi pikku Prisilla, niin se tekee Mä oon ton... kyllä isompi. No toi iso Prisilla tekee vedenjuonti niinkö pää alaspäin. No niin, älä nyt kuvaa hetken aikaa. Pistä tolleen se hetkeksi aikaa. Niin kauan, että älä nyt oo sinun takana hetken aikaa. Tai muuten mä potkasen sua. Ei. Voidaanko me poistaa sit nää idioottijutut? Ei. Okei. Noniin, avaa. Au! Mä voin juottaa sua. Varo. Okei. Ei mä saa! Ota pois se. Mä tiputtaudun. Okei, hetki toi ihan vielä onnistu. Ja me kokeillaan sitä vielä kertaa. Eli pikkupaussi. Siis pikkupaussi. Mitä se on jollain lailla käteen? Mut jos tehtäis... Ante, anna tää mulle. Okei. Ja sitten kun mä oon valmis. Noniin. Älä nyt hetken aikaa Rupeeks mä siitä kuvaa, kun sä oot valmiin? Joo, ja sitä nyt vesilasiksi. Ei se nyt mun takaa. Joo. Okei. Toi sattuu kyllä päähän. Ota se pipo. En! Sit sattuu enemmän. Antu kai mut jo pipo! Okei. Valitettavasti en tehnyt sitä. Hän ei onnistu missään. No muuten onnistun mä tässä. Ja niin mä voitin. Okei, se kun laitetaan S. Sori, mä koko ajan Se laitetaan hiplailen S. mun hiuksia. X on päällä, koska mä en tehnyt sitä. Onks hei, kuka tekee tän chilin syönti? Sä! Okei. Mut meillä ei valitettavasti oo chiliä, Vaan niin semmoista tulista ihmeen. Jotain semmoista ruokaa. tulista söössiä ja mä joudun sen sit syömään. Tai sitä vähän. Tai niinkö vähän. No niin, ei. Vaan sitten mä oon chili. Ja sitten, sori kun mä hiplailen koko ajan. Parempi. Se on nuudelin joku. Vähän hiljempaa. Joo. Siis tää on vähän eri juttua. Hyi, enkö mä tota joudu Mä syömään? käyn vähän tänään suomalainen. No niin, näytäks? Sitten tohon. Niinkö mä kastan sormen suussa ja silleen. Mä en siis syö tätä todellakaan kokonaan, mä vaan kastan sormen suussa ja tolleen ja sitten Niin siis kertokaa mitä toi on. Semmoista maustetta. Niin. Mä sanoin, että se on paha vettä. vettä. Okei. No niin, nyt on sit maidon juonti. Siis, mä inhoan maitoa, älkää. Sä oot vuorossa kaikki muut on tehnyt. Mä inhoan maitoa. Toi mun systeri inhoaa maitoa, eli se joutuu tekemään ton haasteen. Maidon juonti. Mä inhoan maitoa. Mäkin inhoan maitoa. Samoin. Maito on kamalaa.
Okei. Hyi. Kenen toi on toi kuppi? Ota se tuolta kaapista. Eli nyt Risikilla juo tuon lasillisen maitoa, koska se inhoaa maitoa. Tai siis niinkö oikeesti. Ja sä et saa juoda tuon päälle mitään, se on Okei. vaan Juo se kokonaan yhdellä kerralla. Juodit se kokonaan. Yök. Niin pahaa maitoa. Se oli vielä 1 päivän vanhaa, sori Risilla. Niin olikin 1 päivän vanhaa. Vaan 1 päivän. Hyi. Mä inhoon maitoa. Niin mainoskatkalle nähdään parin sekunnin päästä. Joo, se mainoskatka meni jo. Mainokset. Okei, ensimmäinen Kanapop-tähtihaaste. Eli nyt me kaikki esitetään Kanapop-tähtiä, koska se on niin kuin sanottu meille monta kertaa, että teidän pitäisi tehdä tämä. Niin tyypit on niinkö silleen halunnut tätä kaikista eniten. Eli nyt ne aloittaa. Odotapas hetken. No niin, alkaa. Pop-tähti. Seuraava on Robin haaste. Minä olen Robin. Okei. Minä nyt sinne. Okei, sä tulet vasta. Moi, mä oon Brody, mä oon 25 vuotta. Ja mä oon tosi vanhus, mä oon 150 vuotta. Mä oon Robin, oh yeah. Mä oon Robin, oh yeah. Ja Brady tulee just nyt. Ei. No, missä kohdassa Brady? Moi Brady. Moi. Mä oon Brodin. Mä oon tyhmä Brodin. Mä oon tyhmä Brodin. Okei, nyt mulla on... Seuraava me tehdään ihan kahdestaan ja toi on mummo. Onneksi. Okei. Voi että kun täällä on kaunis päivä eikä lapset voi tulla pilaamaan. Voi että kun täällä on kaunis päivä eikä lapset voi tulla pilaamaan. Hei vanhusmumma, miksi et sä tanssi? Se siitä äskeisestä. Sä pilaat kaiken. Joo, se oli tässä. Eli aika vähän meillä oli näitä, joten moi moi! Nähdään sitten ensi videossa.